nuoret, jotka tulee julkisuuteen, niin on myös aika valmiita tietyllä tavalla, että ne osaa, monet osaa esiintyä kameralla, ja puhumattakaan siitä, kuinka helvetin hyvin poseerataan valokuvissa. Ja kyllä. Osataan itse ottaa niitä kuvia. Kyllä, kyllä, kyllä. Ei siihen tarvita kieltä. Mut kyllä mä silti mä oon niinku sitä mieltä, mun oma tytär haluaisi hirveästi laittaa jotain videoita YouTubeen, mä en niinku missään nimessä anna laittaa. Koska ne on siellä niinku, sä oot sit niinku netissä aina. Ja se mieli voi joskus muuttua ja en mä tiedä, jos sä haluat, sä voit tehdä niitä niinku itsellesi ja kavereillesi, että sä voit pitää niitä tilejä suljettuna ja muuta, mutta en mä niinku, mä en antais, uskaltais omasta tyttärestäni antaa tulla tämmöstä YouTube-tähteä. Niinku, tää tavallaan niinku ihan randomisti yhtäkkiä, että susta tulee niinku ihan 1-2 tähti. Asenne on rock. Radio Rock.